Suomen Kennedy. Olen laulattanut Rauli Padding Sommerjokea tänä aamuna monta kaunista kappaletta. Rauli itse ei ollut maailman komein mies, like Suomen Kennedy. Mehän tutustuimme toisimme, kun tein vuonna 1985, 100 vuotta sitten, radio-ohjelman Yle Radioon Paddingista. Siinä ehdin kyllä tutustumaan poikaan täydellisesti, kun pari tuntia makoilimme lähekkäin. Muista tämä, ulkonäkö ei ole ikinä kenenkään ihmisen mitta. Ei kenenkään muista tämä. Sydän, sielu on ihminen. Oletko sinä Suomen Kennedy?